Niin minä kysyisin just silleen, että hei, et onko mä niinku saanut tai kokenut jotenkin aina sitä arvostusta elämässä tai parisuhteessa, niin kyllä mulla on niinku useitakin hetkiä silleen, että mietin, että mua niinku ei oo jotenkin, alkaa taas kyllä kakoilee tai jotenkin niinku, tää osuu ehkä vähän jotenkin niinku herkkää tai arkaa paikkaa, koska mä en haluaisi niinku arvostella tavallaan ketään ja se ei ole niinku, tää ei ole mikään niinku mustavalkoinen asia, että mua ei niinku aina ole arvostettu, mutta muistan niinku paljon hetkiä, missä mä koen, että mä olisin niinku kaivannut enemmän arvostusta. Ja sit mä myönsin sen Mialle siinä, että hei, että kyllä mulla on niinku semmosia tilanteita, että mä koen, että mä en ole saanut arvostusta. Ja sit mä vähän niinku aloin siinä penkissä pohtia, että mistä se niinku voi johtua, että mulla tulee niinku semmonen kokemus. Niin kyllä mä uskon, että taas palataan siihen perheeseen, että mua niinku perinteisesti taas äiti on aina kehunut ja äiti aina kannustaa ja kuuntelee kaikki jaksot ja faija on aina niin kuin jeesannut ja jotenkin meillä on perheessä ollut aina semmoinen niin kuin kannustava ilmapiiri ja semmoinen, että mä oon niin kuin kokenut sitä arvostusta niistä asioista, mitä mä niin kuin oon tehnyt, niin kai se myös niin kuin resonoi tavallaan nykypäivän hetkeen, että miten paljon mulle merkkaa ja miten tavallaan mä oon niin kuin edelleen ne tuntosarvet pystyssä, että saanko mä sitä arvostusta vai enkö mä saa. Eli mä oon varmaan aika herkkä sille, että koenko mä ihmisten arvostavan mua. Ja mistä se sit niinku oikeesti, tää on taas perinteistä monologia, kun mä alan taas miettimään, että mistä se arvostus sit niinku syntyy niissä tilanteissa. Niin kai se voi olla ihan joku niinku kehu ulkonäöstä tai jostain asiasta, minkä mä oon tehnyt, tai sen huomioiminen, että tai joku niinku läheisyyden antaminen tai joku muu, missä kokee sitten, että mua niinku arvostetaan.